Kuulostaa hyvältä. Yeah, check it out. Yeah. Aloitin nomuttamaan Kalasatamaan. Se oli hieno aikaa. Nyt on taas täällä mun kotona, niin miettimässä jotain uutta asiaa. Juu, se oli sellainen tontti, joka ei kelvannut kellekään muulle. Tässä asemakaavoittaja oli saanut päähänsä kääntää kadun toiseen suuntaan. Tässä se aiheutti sen, että tontista tuli kiilan muotoinen. Normaaliksi asuintaloksi olisi ehkä ollut vaikea. Todennäköisesti se olisi ollut oikein haastava ja antoisa, mutta tässä onneksi oli tällainen vammaisten nuorten vanhempien yhteisö, jotka etsi lapsilleen tulevaisuuden kotia sitten, kun he eivät enää voi olla asua kotona. Eli metsin oman kotiin tänne päin. Täällä on vähän henkilökohtainen paikka kiinni. Tätä ei saa kuvata. No, istun tuohon sohvalle. Tähän näin. No, nyt me olemme siis täällä mun kotona. Täällä on löytyy telkkari ja pleikkari ja parveketta ja kuvia ja Tansanian kuvia ja äiti ja minä. Ja tuolla näkyy kanssa mun sisko ylioppilasjuhlista ja tuolla on tansanialaisjuttuja ja presidentti käynyt täällä ja kaikenlaista. Ja syntyi hyvin nopeasti. Oli vaikea paikka, niin silloin ne ratkaisut syntyi niin niistä vaikeuksista käsin. Se oli pakko porrastaa. Tämä porrastuspakko ikään kuin oli se, joka olisi ollut samalla meidän tavoite. Eli ekaisen kadun puolelle sijaitsevaan asuntoon on näköala vähintään kahteen suuntaan. Ja toinen suunta on sitten siellä katulinjan päässä oleva mustikkamaa ja meri sen edessä. Mä olen aivan yllättynyt tämän Kalasataman niin kuin touhusta, että tosi hieno asuu tää niin kuin sellaisten ihmisten kanssa, jotka ei ole vammaisia kohtaan mitenkään huonosti. Että siis täällä ei kukaan ole tullut sanoa, että miksi tää asuu vammaisia, ei kukaan ole tullut. Että. Mutta tää on joka suhteessa semmoinen poikkeusyksilö. Häirikkö hieman, koska se muun muassa ei haluakaan eikä pyri noudattamaan mitään trendejä. On ihan sellainen perustalo ja muistuttaa lähinnä 50-luvun asuntoarkkitehtuuria. Sun elämässä on täynnä sitä, mitä tahtoo, niin kuin nautti elämästäsi, omassa rauhassasi. Ei kuka tuu sulle aukopätäsi tai muutakaan elämääsi. Täällä kaikki on täydellistä, niin kuin oikeesti maailmassa tulee paljon parempi paikka. Siis jos haluat olla niin kuin yksinäinen, ei kannata olla yksinäinen, koska tää talo, missä mä asun huoneessani yksin. Mä tykkään asua täällä, koska täällä on niin hyvä meininki, siis ihan oikeesti. Mä tykkään asua, koska täällä on niin kiva asua. Tämäkin projekti on kestänyt noin 6 vuotta, vai kuinka? Aika pitkä aika kuitenkin siitä, kun ensimmäiset ajatukset tai yhteydenotot on tullut sitten kunnassa vaikka taloavajaisista. Se on pitkä matka. Tämä on sellaista pitkäjänteistä hommaa. Nykyään niin. Kuka se on nuoremman polven työskentelyä, niin ne ratkaisut tehdään mahdottoman nopeasti ja pelkästään koneisiin turvautuen. Ja sellaista on niin kuin sisäistä kypsyttelyä ei ehdi tapahtumaan. No tavallaan se on ollut semmoinen iso prosessi, missä just näitä Juhan suunnitelmia ja luonnoksia, joita on paljon, niitä skissipinoja on ollut tuolla metrikaupalla. Tuolla on ollut, tämä on ihan niin, muuta, mutta siinä niin on sitten niitä vähitellen aletaan hiomaan viivoiksi ja mallinnokseksi ja tavallaan kolmiulotteiseksi maailmaksi, kunnes se sitten oikeasti rakennetaan. Katin rooli on aivan merkittävä tässä työssä. Hänen ansiostaan se on olemassa se talo. Äiti tulee aina käymään tää välillä. Mullekin tulee kiva mieli, kun mä tuun käymään täällä ja mä näen, että sä viihdyt omassa kodissa. Kyllä mä viihdyn, siis todellakin viihdyn. Eihän tää muuten olisi. Että miksi heillä on esimerkiksi oikeus johonkin? Tai
tai miksi kannattaa satsata nyt, että jos ajatellaankin vaikka 30 vuoden päähän, tai miten joku asia ikääntyy, tai miten se on korjattavissa? Tavallaan tämmöinen taistelu hyvän lopputuloksen aikaansaamiseksi kestää koko työn aivan loppuun, loppumetreille asti.